nopeasti. Mä haluan käynnistää mun Steami. Oisko Ville Cold Wi-Fi Red? Hei Onni, kohta mun Elsword-asenta. Hei, sano nyt Ville kumpi. Häh? Pokemon Gold-versio vai Fire Red? Tuli punainen. Mitä? Tuli punainen. Ei, mä en enää luota. Ville, jos sä kuvat tuota amakuvaan, tätä mä toin hyskuva. No. Ei. Nokkilaa. On. Joo. On. No, No. moi. No niin, mitä sä kuvaat? Pokemon Goldia Okei, mä kuvaan jo. hajotin. Tää käynnistynyt. Sitä me muutkin, Markus, mietitään. F9. Pitäis mä aloittaa Hei, uusi alue. mitkäs nää kontrollit taas niinku on liikaa? Niin näin se tehdään. Näin sitä ajetaan. Ei, on, Juu. mitkäs nää tän Castle Crasherissa kontrollit? Niin. Anna kello. On Aivan mitä mä kuvaan. En mäkin Se kuvaan. on... Kello on 15.38. Ei Ville. Joo, Ville. en mäkin kuvaan niitä No. jo. Ville. Häh? Häh? Kello on Häh? 15.39 nyt. Hei Ville, teet paljasta. Eiks tää peli oo Steamissa? Kukaan myös Ville, ei. et paljasta liikaa. Ei kun se on vaan 2. Mä kuvaan. Mä teet Streamikanavan tän jälkeen. Siis en mä pysty kuvaa, kun ei saa asentakaan mitä se vielä. Mikä mun nimi on? Oisiks mä Hopeaa. Mariku? Mitä? Ei kun Marki. Ei kun hei Onni. Muista, että rivalin nimeksi tulee aina Ville. Joo, se ja on mulla on mikki. always Ville. Mä iso. Gmod format. Ei muuta on kuvat se on. Gmod for noobs. Se Ei. on ne kuvat. Monilla on nappulat. Joukkuman. Tava. Monilla on nappulat väärin. Onni. Onni Klantsa. Joo. Okei. Markus. Mä etin jotakin. Mäppiä nytte. Tässä on joku nappikin, mistä mun kokonaan se on ne... Ei mun kokonaan se on nappi, ja sen takia mä unohdin mistä napista vaan... Mistä vaan Se invent. mä joudun tekee. Niin, onks tämä? Noniin, Joko mun tehdä jotain? Incoming enemy aircraft. mitä? Kun mä pelaan, pitääköhän mun tehdä iskeä jotain? Wouldn't know. Kakka. Iske kakka. Mä voi... Se pitää. Ville muuten minkä mä taas starteriksi? Mitkä tossa oli? Cyndaquil, Chikorita ja Totodile. Ota Totodile, Totodile se on Miltä nää eeppinen. Totodile se on kovailla. Ei, Ei. Onne. Toi vitsin kasvi one-shottas mun Pokemon, eikö En tiedä, että onko ihmepeliä tuo one-shottas mun jutun. Ja tää iso laski. Vaan. Mä En en tiedä, kuvaa onko vielä. mulla ääni, koska tää mikki. Tää tykittää mua tää. Aivan. Mä tykit. Lyös. Kovaa näin. Kauan mä oon kuvannut jo 2 minuuttia. Au! Kuollut. Okei, mä kuulin mitään. Joo, olen kuullut. 2 minuuttia. Ihan 3 minuuttia. Kännimies, Niko. Oot sinä. katkesko mulla vai what happened? Ei. Sulla katkes. Ei. Joo, ja sitä mäkin epäilen, koska mun Visual Boy kaatuu. On 4, joo. Ei niin mitään. No niin, sinä me taas jatkaa nyt. Niin, nyt mä aloitan alusta. On niin, mulla on kännikarhu, mutta onkin kännimies, joka kuoli. Nimäs. Mikä paljon se kello olikaan? Ei kerro. Kato, Toin paljon se minuuttia. on tuon verran. Näin se lähtee. Tuo on se logiikka. Terkaan, olin Proffa Oak. Olen profa boom.
Ei se oo tän peliprofessori. Olen professori Koivu. Onko se on niin muuten? Toivo. Mistä mä tonkin muut? Kenen kuka läppä toi oli? Minun tietääkseen. Ei ole. Kyllä se on. Tiedätkö kaikki Pokemon professorien nimet on puita? Puita. Oikeesti. Mä en muista mistä mä oon kuullut, mutta kaikkien niiden professorien nimet on puita. Niin esimerkiksi professori Koivu. Eikö Eiks professori Bridge? Elms? Eiks Bridge ollut? Tuo on mikä accessivyys oli, eiks ollut? Sycamore. Niin, ja onko se puu? Mun mielestä sekin on puu. Mikä puu se on nyt? En mä tiedä. Joku puu se on. No niin hävis. Puu se sitten ainakin on. Siinä kasvit tässä. Ne katso sinua ihan raakka. Käyttäisin mä vielä nopeutusta, pistää kaataa ne. No ne onko tässä komtasessa kauan rekordaa, onko se ihan niin paljon kuin En mä haluaa? tiedä. Markus. Mä Se on taas löysin se, kun, se on hyvän. taas se, kun katon kaikki kontrollit. Se on taas kun katon kontrollit, Seikkailu. missä suojataan. No näyttää hiilota. Joo. Nythän mä Herra saan professori pelaa. haluaa, että otan tämän Pokemonin. Herra Pokemon haluaa, että minä otan Pokemonin. Siinä on Logmei Hamatsu, pistetään sen päälle. Niin minkäs Katos Pokemonin minä otan starteriksi? Tässä olisi jostain random syystä väritön. Totodile. Mä otan Totodile aina. No Totodile Totodile. Mä en oo muuten ikinä ottanut Chikorita. No et otakaan. Saataas se Totodile. Onni. Jos Samu Riku tuota. ois Sä tässä. et otaa sitä. Hei, jos Riku ois tässä, se ottais kyllä Cyndaquili. Markus. Tiedän. Mä ottaisin Totodile. Niin se on se onni, onko se tuli? Joo. Siitä. Joo mä ottaisin sen. Mennäänkö joksikin aika omaa puheluun? Joo menkää se helpottaa meitä. Ei, vähän. tiedättekö te hyty? Ei, Kuunnelkaa. kysykää. Mä otin Chikorita, mä otin teidän juttujen vastaisesti, noniin. Ville, mikä Chikoritan nimeksi tulee? Chikorita! Mä jos sanoin, että ei mitään Chikorita. Mä sanoin, että Totodile. Onni, mä otan sun kaverin Kato, kunnossa. mä otin just ne vastaan. Kun Riku sanoi, että ota Cyndaquil, jos sä sanoit Totodile, niin mä otin Chikorita. No niin, mikäs tän nimi on? Ui saakeli. This area is Oh, no. restricted. Imminent success is Ui. all but assured. Hei Onni! Aika kummiski oli, kato. Onni! Ei lagaa yhtään tää peli. Ei oo X-Turpokea hakea miksi. Tossa oli äsken se kuningas se hevosen kanssa. Nyt se kuningas ja hevonen vaan näkymättömänä täällä. Mikä tän nimeksi tulee? Kasvineito. Meganium on kyllä You aika are in a sellainen kovaa. restricted area. Poikakukka!